Hello. Mä teen nyt yhden introluennon, joka on tämä, mitä katsot just nyt. Sitten tulee ihmis- ja kulttuurimantsasta semmoinen hyvin lyhyt sisällyksen runttaaminen yhteen pikkupakettiin, ja sitten mä laitan paljon luonnonmaantieteestä koostuvia videoita, ja luultavasti en tee itse siitä yhtäkään videoa, ellen keksi jotakin hirveän hyvää aihetta, mistä mä osaan kertoa paljon ja lyhyessä ajassa, koska tuohon valintakokeeseen C tulee kaikista 4 Mantsan kurssista asiaa, ja meillä on nyt vaan tämä yksi luento siihen aikaa. Joten jos sulla ei ole jostain asiasta mitään tietoa, niin ehdottomasti tuut huomenna vaikka kyselemään sinne Zoomiin tai laitat tuonne chattiin mitä tahansa viestiä. Mutta se on niin laaja aihe, niin laajat 4 kurssia taas kerran. Musta on tämä sanota jakaluennolla. Mutta tällä kertaa, kun meillä on siihen oikeasti vain yksi luento aikaa, niin valitettavasti en kerkeä käydä kaikkia. Onneksi kulttuurimantsan kurssi, tai siis oikeastaan Mantsa 3 ja 4 on molemmat hyvin, oikeastaan niissä on niin yksi perusidea. Ja tämä taulukoiden lukeminen on siitä myös tärkeää, niin teen siitäkin sitten luennon. Niin joo, pahoittelut myös mun valotilanteesta. Mulla meni lamppu ja nyt mulla on tämmöisiä pikkuvaloja vain. Pääsykokeessa C, osaaminen, ihan niin kuin olen sanonut myös biologian kohdalta, ei ole samanlaista kuin YÖ-kokeessa. Varmasti suuri osa teistä on semmoiset tehnyt mahdollisesti Bilsasta tai Mantsasta. Eli ei tarvitse osata kaikkia nippelitietoa, vaan yleensä esimerkiksi tehtävänannossa annetaan lyhenteiden nimet, annetaan, että mitä ne tarkoittaa, annetaan etukäteen jotkut asiat, jotka siis liittyy siihen tehtävään, mutta ne haluaa, että sä yhdistelet sun edellisiä tietoja ja ymmärrät kaikkia näitä lukion Mantsa, Bilsa, kemian kursseja ja pystyt yhdistelemään niiden eri tasoja. Lisäksi Mantsassa ehdottomasti kulttuurin tuntemus, yhteiskuntatieteiden osaaminen, mahdollisesti historian osaaminen, siis ihan lukiotietoja totta kai, voi olla eduksi riippuen tehtävänannosta ja riippuen tehtävästä. Monivalinnoissa sitten taas on mahdollista, ne on siis biologian monivalintoja siinä valintakokeessa C, mutta niissäkin ehdottomasti voi olla erityisesti ekologian puolella ja niin kuin Bilsan lukion ykköskurssin puolelta, jos tulee jotakin evoluutiotehtäviä, ehkä ei ehkä kivilajitehtäviä, mutta siis näitä maapallohistorian tehtäviä. Ehkä, en usko, että niitä tulee, mutta jos tulisi, niin siinä ehdottomasti maantieteen osaaminen on tärkeää. Ja kun mä puhun maantieteestä, tässä C-kokeessa, valintakokeessa, ei kysytä sinulta, että näytäpä kartalta, missä on Ruotsi. Vaikka totta kai toivon, että jokainen teistä sen pystyy tehdä, koska se voi sitten loppujen lopuksi auttaa. Erityisesti siellä on ihan varmasti jotakin tehtäviä, missä voi olla vaikka kaikki mantereet, jotakin tuollaista, ja niiden jotakin sosioekonomisia vaihteluita. Voi olla, viime vuonna oli siis ainakin ruokavaliosta oli yksi tehtävä. Sitten oli tehtävä siitä, että miten ruoan tuotanto vaihtelee eri mantereilla ja eri paikoissa. Niin siinä on ehdottomasti hyötyä siitä, että tietää tosiaan, missä nämä ovat ja millaisia mitä maita siellä on. Mutta ei siis ole paikkatietoa luultavastikaan. Tässä on ihan Mafyn nettisivulta otettuna tämä toivottavasti on kaikille selkeä, että milloin tämä on tämä koe, mutta lukion biologian eriytyvässä osiossa on näitä valinnaisia Bilsan juttuja, eli just onko nämä nyt Bilsa 4 ja 6, 5 näitä ihmispilsoja, biotekniikkaa, solubilsat, mitäs näitä nyt on, mitä olette käynyt tuossa viimeisiä viikkojen aikana toivottavasti ja vieläkin kerkeää. Ja sitten taas tässä yhteisessä osiossa ehdottomasti on lukion Bilsaa, ja tämä nyt väittää, että on myös fysiikkaa, kemiaa, voi olla. Viime vuonna ei ollut semmoista ainakaan, että tuntisin oloni
hyvin fysiikaksi tai kemiaksi. Mutta siis joo, lähdin Bilsaa. Ja sitten tässä kanssa lukee, että on maantieteen kaikkia moduuleja, myös valinnaiset. Ja maantieteessähän on vain nämä 4 moduulia, joista 1 on pakollinen, ja mä en edes muista, mitä siellä käydään, tai siis mä näytän kohta myös, mutta mä en edes itse siis lukioajalta niin muista muuta kuin, että se tavallaan toimi hyvänä pohjana. Ja se oli semmoista aika yhteiskuntatieteellistä. Ja totta kai siellä opetellaan lukemaan kaavioita ja sellaista, mutta erityisesti se 2. mantsa, mikä on luonnonmaantiedettä, ja 3. mantsa, mikä on sitten semmoista kulttuuri- ja ihmismaantiedettä, niin on tosi tärkeät. Mutta niistä on luultavasti täällä luonnonmaantieteellisessä geotieteellisessä tehtävässä ja sitten yhteiskunta- ja ympäristötehtävä sekä yhteisen osion monivalinta tai se ensimmäinen tehtävä, niin siinä voi olla jotain semmoisia yhteiskuntatieteellisiä juttuja ja ne on sitten sitä Mantsan 3. kurssia, mistä mä heille kohta taas puhun. Joo. Ja toivottavasti kaikilla on myös selkeä tämä rakenne, että tosiaan vastaatte ekana yhteisen osion. Siinä on luultavasti 1 tehtävä ja sitten saatte valita 2 näistä. Muistaakseni 2. Joo. Mutta totta kai siinä kokeessa sitten lukee erikseen. Tässä mä oon ottanut nämä ihan peda.netistä, että mitkä nämä Mantsan kurssit on. Koska mä ajattelin, että jos ne olisi uudessa opintosuunnitelmassa ehkä muuttunut. Mutta ei, ne oli siis ihan samaa. Eli tämä ensimmäinen Mantsan kurssi on hyvin paljon, totta kai, on hirveän tärkeää, mutta toi on sellainen kurssi, että tavallaan kun lukee uutisia, niin siinähän se sitten oppii. Ja tässä oli siis tämä kurssitehtävä uutisanalyysi aika hyvä. Siitä voi olla jotakin siitä soveltavaa siinä valintakokeessa ehdottomasti. Eli pitää pystyä lukemaan tavallaan asioiden taustoja. Mutta noiden luonnonkatastrofien juttujen taustoja on paljon enemmän tässä Mantsa 2. Eli luonnonmaantiedettä. Ja näistä mä laitan teille hyviä videoita. Ja sitten tämä 3. mantsa, se mitä mä sanoinkin, ihmismantsa. Ja energiajutut, metsät, niin nämäkin on niin hirveästi ekologiaa ja niiden käyttö. Tavallaan ne on samaan aikaan tosi suppeita aiheita, semmoisia, että tuntuu, että no sitä vaan lukee uutisia, niin kyllä ne siitä. Ja se voikin olla osittain totta. Mutta ne on myös tosi laajoja. Ja mä en itse lähtisi just tässä 3 tunnin aikana kertomaan sen enempää, koska näistä voi löytyä hyvin tietoa muualta kuin tästä. Eli mä keskityn erityisesti tähän 2. kurssiin ja sitten 3. kurssista seuraaviin asioihin, eli ilmastodiagrammit ja väestödiagrammit. Erityisesti väestödiagrammit olisi hirmuisen tärkeitä osata. Sitten tässä oli kaikki muut, eli oikeastaan nämähän on oikeastaan nämä kaikki on sitä 3. mantsaa. Nämä on varmaan aika selkeät, eli kestävät kehitykset, kasvihuoneilmiöt, ilmastonmuutokset, biologia, kaikki osaatte. Hyvä juttu. Mutta sitten tämä 3, mitä olen kirjoittanut tänne, eli historiallisten tapahtumien ja maan muotojen vaikutukset nykyajan sijoittumisen, segregaation, köyhyyteen, sotiin, konflikteihin ja nodaalialueet. Ja nodaalialueethan ovat siis alueita, joilla on joku keskus ja sen vaikutus menee sitä keskuksesta ulospäin jonkun tietyn matkan verran. Ja nodaalialueet voi olla esimerkiksi vaikka, mikä tämä nyt on, Helsinki, Espoo, Vantaa, mikä tämä nyt on sanonut, pääkaupunkiseutu on nodaalialue ja siinä on sitten Helsingin keskusta olisi tämä niin kuin, nodaalialueen keskus, mutta nodaalialueita voi olla vaikka jonkun pikkukylän kauppa. Sehän on sitten se keskus, minne tavallaan kaikki sijoittuu ja sen vaikutus, ihmiset pendelöi sinne ja näin. Ja näiden nodaalialueiden sijoittumiset tai oikeastaan ehkä maan muodot aluksi on vaikuttanut siihen, että miten ne sijoittuu. Jos katsoo vaikka, jos vaikka Eurooppaa katselee, niin maan
maiden rajathan on hyvin, ne on aika vanhoja, piirretty usein just jokien mukaan, vuoristojen mukaan ja näin, koska ei kukaan voi asua vuorilla, eikä kukaan voi asua missään paikassa, missä ei ole oikeastaan virtaavaa tai ainakaan jotakin vettä. Nämä taas vaikuttaa, vedethän vaikuttavat tuuliin ja tuulet vaikuttavat satoon ja nämä vaikuttaa sitten köyhyyteen. Ja esimerkiksi jos Lähi-idän aluetta katsoo, niin siellähän on, tai siis varsinkin tuossa Välimeren alueella itse asiassa joka puolella, mutta tällä hetkellä tietenkin Lähi-idän konflikti tulee mieleen, niin niitä ihan maanmuutoja katsomalla ja veden vähyyttä katsomalla esimerkiksi voi tarkastella sotaa hyvin eri tavalla kuin vaan sillä, että mistä juuri tällä hetkellä soditaan. Eli se on ihan tosi historiajuttuja. Kyllä. Ja sitten tämä kurssi 3, niin käydään just näitä väestö- ja ilmastodiagrammeja ja sitten niiden semmoisia sudenkuoppia. Ja tämä on mun ihan lempiaiheena kakkoskurssi. Tätä on mun viikaslaidi tästä introluennosta. Käydään kakkoskurssin pohjalta erityisesti, totta kai kaikki tietää, maa kiertää aurinkoa ja kuu kiertää maata. Ja oikeastaan tämä on se syy, minkä takia kaikki on niin kuin on, tai ehkä joku fyysikko sitten sanoisi, että se johtuu elektroneista tai mistä lie. Mutta kaikki se, miten päivät menee, missä sadekaudet on, aikavyöhykkeet suurin piirtein voi olla hyvä osata. Ihan lähellä siis sillä tavalla, että tietää about missä on vähemmän ja missä on enemmän tunteja, millä aikavyöhykkeellä me ollaan. Me ollaan tuossa +2, eli UTC +2. Ja sitten laatatekniikka on hirveän tärkeää kakkoskurssilla Mantsessa, eli niin kuin siis nämä mannerlaatat ja niiden liikkeet, sen ymmärtäminen, että miten muodostuu vuoret, miten muodostuu tulivuoret, mitä kaikkea saaret on, minkä takia maa ja vesi ylipäätään on erikseen ja miten miten maanjäristykset sitten taas syntyy ja miten ne aiheuttaa tsunameja, mitä on hurrikaanit, mitä on Coriolis-ilmiö, minkä takia vesi pyörii oikealle tai vasemmalle. Ja sitten tässä tokassakin Mantsa-kurssissa on tämä ilmastodiagrammien lukeminen ja ymmärtäminen hirmuisen tärkeää. Joo. Nyt mä koitan etsiä itselläni paremman lampun ja toivon, että näemme taas pian ja näemme ensi syksynä. Ja tulkaapa huomenna Zoomiin. Mä päivystän siellä 2 eteenpäin 2:30 asti ja sitten mahdollisesti pidempään, jos tulee hyviä kysymyksiä tai huonoja kysymyksiä, whatever. Ja mä teen nyt tämän diagrammien tulkitsemisvideon teille. Jee, mahtavaa.